Jokainen meistä seisoo jättiläisten hartioilla. Jättiläisten, jotka siirsivät vuoria, taistelivat myrskyjä vastaan ja kantoivat taakkoja, joita emme koskaan edes nähneet. Nämä jättiläiset, vanhempamme, he ovat unelmiemme hiljaisia arkkitehtejä, uhraten usein oman mukavuutensa, toiveensa ja jopa itsensä, jotta me voisimme kukoistaa. Puhumme rakkaudesta, mutta vanhempien rakkaus on voima, jollaista ei ole toista, epäitsekäs omistautuminen, joka asettaa tarpeemme, tulevaisuutemme, kaiken muun yläpuolelle, aina. Tässä on Alex, mies, joka oli onnistunut. Menestyksekäs yrittäjä, visionäärinen johtaja, hän oli saavuttanut kaiken, mitä hänen vanhempansa olivat hänelle koskaan toivoneet, ja enemmän. Kuitenkin, huolimatta hänen valtavasta kartanostaan, luksusautoistaan ja ylitsepursuavista pankkitileistään, hänen sydämessään kyti hiljainen tuska. Hän katsoi ikääntyviä vanhempiaan, hauraita mutta aina armollisia, jotka elivät mukavasti kauniissa kodissa, jonka hän oli heille ostanut. Hän suihkutti heille lahjoja, eksoottisia lomia, uusimpia laitteita, hoitajatiimin. He hymyilivät, he kiittivät häntä, mutta heidän silmissään oli tietty etäinen kohteliaisuus, lempeä kiitollisuus, joka ei aivan tavoittanut todellisen ilon syvyyksiä. Alex tunsi kasvavaa turhautumista, hän oli rakentanut imperiumin, mutta hän ei voinut ostaa vanhempiensa aitoa, kuormittamatonta onnellisuutta. Hän halusi maksaa heille takaisin, todella maksaa takaisin, kaikesta. Alex lisäsi panoksia. Hän suunnitteli entistä suurempia matkoja, osti ylenpalttisempia lahjoja. Hän järjesti gourmetruokien toimituksen päivittäin. Yhä tuo hienovarainen melankolia jatkui. Eräänä iltana heitä vieraillessaan hän löysi äitinsä järjestämässä huolellisesti vanhoja valokuva-albumeja, heikko hymy huulillaan. Hänen isänsä istui ikkunan ääressä, katseli auringonlaskua kaihoisa ilme silmissään. Alex kuuli pätkän keskustelusta, äitinsä sanoessa hiljaa, muistatko sen vanhan piknikpeiton? Veimme pienen Alexin Willow Creekiin joka sunnuntai. Hän rakasti niitä maapähkinävoileipiä. Hänen isänsä nyökkäsi, yksinkertaisia aikoja. Mutta olimme kaikki yhdessä. Myöhemmin Alex törmäsi pölyiseen laatikkoon ullakolla. Sisällä, lapsuuden piirustusten ja todistusten joukossa, oli haalistunut valokuva. Siinä olivat hänen vanhempansa, paljon nuorempina, naurammassa, istumassa kuluneella piknikpeitolla puron äärellä, pikkuruinen Alex kikattamassa heidän välissään. He näyttivät säteileviltä, todella eläviltä, vaatimattomista oloistaan huolimatta. Ajatus iski häneen. Kyse ei ollut heidän puuttuneista tavaroista, vaan menetetystä ajasta. Kyse ei ollut hänen tarjoamastaan luksuksesta, vaan läsnäolosta, jota hän ei tarjonnut. Heidän uhrinsa ei ollut, että hän ansaitsisi omaisuuden, vaan että hän elää täyttä, onnellista elämää ja ratkaisevasti jakaisi sen elämän heidän kanssaan. He eivät olleet halunneet hänen rikkauksiaan, he olivat halunneet hänen hyvinvointinsa, ilonsa, hänen aikansa. Oivallus iski häneen kuin hyökyaalto. Hän pani puhelimensa pois, perui seuraavan suuren kokouksensa. Hän ajoi itse ruokakauppaan, osti yksinkertaisia ainesosia ja palasi vanhempiensa kotiin. Hän ei antanut kokin valmistaa illallista, hän valmisti heidän suosikkivalmistamansa yksinkertaisen aterian äitinsä kanssa, puhuen, nauraen, jakaen tarinoita, joita hän ei ollut ajatellut vuosiin. Hän kuunteli tarkkaavaisesti isänsä kertomia tarinoita nuoruudestaan, ei sillä kohteliaalla nyökkäyksellä, jonka hän yleensä antoi, vaan aidolla osallistumisella. Seuraavana päivänä hän ajoi heidät, ei 5 tähden lomakohteeseen, vaan Willow Creekiin, paikkaan valokuvasta. Hän toi uuden, yksinkertaisen piknikpeiton ja itse tehdyt maapähkinävoileivät. Kun he istuivat siellä, aurinko lämmitti heidän kasvojaan, jakaen hiljaisia tarinoita, Alex lopulta näki sen. Todellisen, kuormittamattoman ilon. Sellaisen ilon, jota rahalla ei koskaan voisi ostaa, koska se syntyi läsnäolosta, yhteydestä ja heidän uhrinsa hengen uudelleen syttymisestä. Syvällinen opetus tässä on, että vanhempien uhraus ei ole velka, joka on maksettava takaisin materiaalisilla hyödykkeillä, vaan perintö, jota on kunnioitettava tekojemme, aikamme ja rakkautemme kautta. Vanhempamme eivät uhranneet unelmiaan, jotta me vain rikastuisimme, he uhrasivat sen puolesta, että elämme merkityksellistä elämää, olemme onnellisia, olemme läsnä. He halusivat hyvinvointimme, nauram, yhteiset hetkemme. He panostivat elämänsä meihin, eivät odottaneet sijoituksen tuottoa dollareina, vaan yhteyden ja rakkauden kestävänä valuuttana. Suurin lahja, jonka voimme heille antaa, ei ole se, mitä voimme ostaa, vaan se, mitä päätämme antaa, aito läsnäolomme, kuuntelevat korvamme, jaettu nauram ja elämä, jota elämme kunnioittaen niitä arvoja, jotka he istuttivat meihin. On muistaa, että suurin rikkaus löytyy yhteydestä, ei kaupankäynnistä. Ota hetki tänään, soita vanhemmillesi, käy heidän luonaan, jaa yksinkertainen ateria, hiljainen keskustelu. Yhdistä uudelleen heidän uhrinsa sydämeen. Älä anna aineellisen takaisinmaksun tavoittelun peittää läsnäolosi korvaamattoman arvokasta lahjaa.
Heidän suurin palkintonsa olet sinä, todella sinä. Jos tämä tarina kosketti sinua, paina tykkää-nappia, jaa ajatuksesi kommenteissa ja tilaa Finish Repo saadaksesi lisää tarinoita, jotka inspiroivat yhteyttä ja muistuttavat meitä siitä, mikä todella merkitsee.